Kaikki maahanmuuttajia. Ei ole yhtäkään suomalaista. Kaikki vaan maahanmuuttajia. Koko käräjät kaatu. Tuomari päätti sen, että eihän meitä voi syyttää niinku amfetamiinista, mikä ei ole olemassakaan. Okei, eli sä tulit laivalla Ruotsista Suomeen ja sä tulit sun entisen tyttöystävän isän kanssa ja sitten nämä romanit, jotka auttoi sua. Mitä sä menit ensimmäisen tekemään, koska sähän sanoit, että tää sun sen ajan tyttöystävä halusi tulla Suomeen, koska se ei jaksanut enää olla siellä pakosalla. No joo. Miltä se tuntui, kun sä olit niin kuin NS eka kerta vähän pidempi tuomio? Koska sun eka linnakerta oli lyhyt. Joo, mutta tässä välissä oli se Oulun juttu vielä. Niin sä et ollut vielä saanut siitä tuomiota? Joo, en mä ollut vielä saanut, niin kuin siitä ei ollut vielä käsitelty, kun siinä oli monta ihmistä, paljon ihmisiä, oululaisia ja sitten lahtelaisia ja minä ja mukana ja sitten isoveli oli mukana ja muuta ja mistä meitä syytettiin. Meitä syytettiin jostain monta kiloa amfetamiinista. Siinä Oulun jutusta. Ja sitten no mentiin siinä käräjille, siinä oli, no kukaan ei siellä oikeastaan puhunut yhtään mitään, eikä ollut mitään puhuttavakaan. Mutta sitten, kun syyttäjä koko ajan syytti meitä käräissä, joo, että amfetamiini näin, ja sitten kun ei ollut mitään amfetamiinia, siinä Oulun jutussa ei ollut mitään amfetamiinia. Siinäkin olisi voinut tulla monta vuotta. Istunnossa mun isoveli suutui. Ja se sanoi, että junaraiteesta, mistä te puhutte koko ajan, että ei siellä ollut mitään, ei siellä ollut amfetamiinia. Voitte mennä vielä tarkistamaan sitä asiaa. No sitten jotenkin sitä keskeytettiin ja sitten ne meni tarkistamaan sinne ja sitten me oltiin ihan ihmeessä kaikki kaverit, että suomalaiskaverit ja itse, että mitä tää höpöttää. Että arvo mitä sieltä löytyy. Granaatti. Ei. Ei tällä kertaa. Salan Subutex lätkä. Okei, mutta sehän oli hyvä. Koska meitä syytettiin amfetamiinista. Eli Subutex on, jos sä jäät kiinni siitä, se on niinku, ei ole niin paha? Ei, vaan kun ei meitä syytetty Subutexista. Ja siellä ei ollut mitään amfetamiinijämiä tai muuta tai jälkiä. No, alkoiko ne sitten syyttää teitä jostain siitä Subutexista? No sitten kun se Subutex löytyi ja sitten se oli Subutex on niinku eräpäivä mennyt siinä niinku parasta ennen se. No sitten se Subutex-homma se kääntyi meidän niinku hyväksi. Eli se mun isoveljen teko kääntyi meille hyväksi. Eli se, että se raivos... mitä tapahtui? No. Koko käräjät kaatu. Tuomari päätti sen, että eihän meitä voi syyttää niinku amfetamiinista, mikä ei ole olemassakaan. Eli sä et saanut siitä Oulukeissista mitään? Se minkä takia sä lähit karkuun? No joo. Periaatteessa se minkä takia sä lähit ekan kerran pakoon vuodeksi, niin sä et saanut mitään. Siitä mä en saanut mitään. No, mutta jouduthan sä kuitenkin linnaan. Jouduin linnaan, mutta jos olisi ollut pelkästään se Lahti-juttu, mä en olisi välttämättä lähtenyt. Mutta sitten kun mä kuulin, että Oulun poliisit etti mua niin huipulle, sitten mä lähdin hätäisesti. Sait sä muuten siitä, kun sä ekan kerran lähit karkuun, niin sait sä siitä jotain niin kuin pidennettyä tuomio sen takia, että sä oot pakoillut poliisia? Ei mitään. En mä silloin saanut mitään, mutta Miltä se tuntui olla linnassa niin pitkä eka kertaa? Ja mitä sä teit siellä sen ajan? Muuta kuin varmaan ruokaa ja treenasit, mutta niin kuin mitä ajatuksia sä kävit läpi siellä? Yritin urheilla ja yritin sopeutua sinne vankilaan ja tein siellä töitä, metallitöitä ja metallihommia, hitsaushommia töitä, mutta aika piakkoin kuitenkin alle kuukauden mä pääsin siviilitöihin Lahteen autoliikkeeseen. Miten sä päädyit takaisin noille teille, koska sä olit nyt jo toista kertaa vankilassa ja sä olit jo kerran ollut paossa? Siinä kävi sille. Aikoina, mitä tehtiin liikebisneksiä, unnan muuta tällaisia, ja sitten näitä, mitä liittyy niinku huumeisiin, mitä liittyy niinku moneen asiaan. Ja sitten jossain vaiheessa, kun on mennyt huonosti, on lainannut rahaa. Niin sanotusti hyvältä ystävältä. Sitten yhtäkkiä se kaveri sanoi, että hän tarvitsi ne rahat takaisin. Paljon se raha oli? Noin. No raha ei ollut kuin joku 50 000, mutta yhtäkkiä mä olinkin 147 000 velkaa. Eli se oli kolminkertaistunut? Se oli kolminkertaistunut ja sitten autoliikkeelle meni hyvin, mutta sitten tämä velkahomma rupesi tulemaan monen vuoden jälkeen. Velkoja aina pitäisi maksaa takaisin. No, olisiko pitänyt maksaa se 147 000? Mun mielestä ei. Mun mielestä, koska mä oon ollut vankilassa ja mä oon ollut joka puolella, että mä oon ollut tällä kaverilla erittäin hyvä. Itse olisin antanut anteeksi, enkä laittanut sitä 100 000 niin kuin korko vielä päälle. Sama aika, kun mä hoidin sitä asiaa tälle kaverille, Svea Bankin kanssa sukset risti. Mulla oli erittäin hyvä niiden kanssa. Nehän palkitsi mua, että mä myin niin paljon autoja. Mä myin joku 50-60 autoa kuukaudessa. Mulla oli paljon asiakkaita. Mutta sitten tietysti jotkut asiakkaat ostaa auton, mutta ei maksa osamaksuja. Tai sitten ei ole aikomustakaan. Tai sitten haluaa maksaa, mutta sitten niille loppuu työt tai jotain.
Ja niitä rupesi tulemaan tosi paljon. Sitten ne halusi, että mä haen ne autot itse pois. Sitten mä rupesin hakemaan autoja. Totta kai oli vaikeuksia, kun sä et tiedä, moni asiakas ei edes tunne kuka on niitä. vastassa, ei tiedä missä se on, mitä se tekee. Sitten Svea rupesi syyttää minua, että mä oon niinku liian helposti ottanut asiakkaita. Ja mä taas olin sitä mieltä, että eihän se mun asia ole, että jos sä annat rahoituksen jollakin asiakkaalle, joku firma antaa. Niin eihän mä oo rahoittaja. Sähän haet sitä hakemusta sitten. Niin. No sitten Svea katkaisi sen rahoituksen multa kokonaan. Ja se oli ainut rahoitus, mikä mulla oli. Ja autoliikkeessä Suomessa, jos sulla ei ole rahoitusta, et sä myy autoja. Miten sä myyt, miten sä myyt autoja? Ei sitten sun pitää alkaa myymään jotain parin tonnia. Niin, ei ihmisille ole rahaa. Euroopassa paljon niin pyörii niin kaikki luottokortilla, rahoituksella ja kaikki niin näillä asioilla. Jos sulla ei ole sitä, sitten sun hommat niin kusee siihen. Sitten se meni niin huonoksi se homma. Mä yksinkertaisesti ajattelin, että tämä menee niin konkurssi. Hoidan noin kaikki asiat kuntoon. Mä haluan vähäksi aikaa lähteä Suomesta pois. Ei mulla ollut mitään enää tuomioita, ei mitään. Mä olin ihan vapaa. Mihin sä lähit sitten? No mä lähdin Belgiaan. Se on eka paikka, missä isompi asia alkoi. Eikö vaan? Ainakin näin mä oon ymmärtänyt. Mulla oli jonkun verran rahaa silloin, kun mä lähdin. Mikä on jonkun verran? Kymmeniä tuhansia. Ja sitten mulla tuli pari kaveria käymään. Yksi oli Espanjasta ja yksi oli suomalainen. No meidän piti ostaa autoja ja lähettää Suomeen ja ihan taksfree-autoja. Taas autokauppa. Sitten meillä oli hyvät suunnitelmat kaiken kaikkiaan. Niin vaikka mulla meni tämä bisnes, mullahan on aina sala, että jos mulla menee tää huonosti, sitten mä laitan tämän paketin tai sitten korjaan sen tai sitten mä menen seuraavaan. Mennään siihen. Sä menit Belgiaan. Sulla oli muutama 10 000 euroa rahaa, teidän piti tehdä normibisnestä. Mitä tapahtui? Miksi te ette tehnyt normibisnestä? Joo, no me tehtiin niitä bisneksiä, mutta niistä kesti ja asiat venyi. Sitten oli entisiä tuttuja, niitä tapailtiin. Yhtäkkiä meillä oli varastot ja meillä oli huumeet ja meillä oli systeemit. Hollannissa, joo, kyllä. Varastolla silloin oli 1450 kiloa hasista. Silloin kun me jätin kiinni, nämä on niin kuin tuolla jo tiedossa joka puolella. 336 kiloa amfitamiinia ja sitten ekstasi kone oli siinä. Ja siinä on omanlaista. Mulla oli ympärillä taitavia ihmisiä, jolla oli jo tämä varasto olemassa toimista, mutta mä pääsin siihen hommaan niin kuin mukaan. Paljon tuollaisessa varastossa on kiirahaa? Suomen poliisien tietojen perusteella katuhinta joku 36 miljoonaa, 40 miljoonaa. Lähetettiin auto Suomeen jonkun ajan päästä ja sitten se auton piti mennä Puolan ja Viron kautta. Puolan ja Viron kautta. Mä muistan, mä katsoin Arman ja rikosmysteerit. Siinä on... Joo, siellä oli Amir ja Ali. Veljekset, jotka teki huumekauppaa, joo. Sinä ja sinun pikkuveli. Niin siinähän sanottiin, että kun oli tämä iso keissi, siinä sanottiin, että teistä oltiin annettu vihi poliisille ja se liittyy Suomeen. Ja se on tulossa Suomeen. Eikö ollut vuokra-auto? Eikö ollut? Te olitte hommannut vuokra-autot Suomesta, eikö ollut? Koko tämän ajan Europol ja Suomen poliisi ja monet muut Euroopan maiden poliisit oli seurannut teitä. Niin mistä ne oli saanut vihin tähän, että teillä on tällainen auto, minkä pitäisi mennä Puolan kautta Virosta Suomeen ja siellä pitäisi olla järkyttävä määrä kamaa sisällä? Mistä ne oli saanut tietää? Onko sulla ikinä selvinnyt? Ei ole 100 varmasti selvinnyt. Itse olen 80-90% varma. Tiedän, kuka voisi olla tämän takana. Minun ympärissä olevat ihmiset. Ei ole mitään muuta mahdollista, koska näistä asioista ei kukaan tiennyt. Puhelinta en käyttänyt. Tosi vähän. Erittäin vähän. Mun luona kävi Suomessa kavereita. 1-2. Ne tiesi asioita. Mä epäilen itse. En ole 100 varma, mutta epäilen itse, että poliisille että on antanut vihjettä KRPlle. Tälle sitten aina kun mä kävin Suomessakin tässä välissä, muuthan pysäytettiin keskelle tietä, ratsasi autoa ja vaikka... Tiedätkö, mä muistan tätä aikaa. Mä oon istunut sun autossa Tullin pihassa. Ei ollut Tullin pihassa, Tulli tuli siihen. Me oltiin Motonetin pihassa tai jossain, Biltema tai joku vastaava. Sä olit kaupassa. Tullin miehet tuli autolle, kun mä olin yksin siellä autossa. Mä oon oikeasti joku 12-vuotias. Mä oon yksin siellä autossa, ne koputti ikkunaan. Kenen auto tää on? Mä sanoin, mun isän auto. Mä vastasin. Et kuin niin, että mä ihmetin, että mikä niinku homma, että sinipukuiset miehet tulee, tullimiehet tulee. Niin ne sanoi vaan, että joo, no sano sun isälle, että kun se tulee tähän, että me odotetaan tuossa autossa takana, että tulee käymään siinä. Sitten sä tulit sieltä kaupasta autolle ja mä sanoin, että tässä kävi joku niinku tyypit, että ne on tuossa autossa takana, että mene siihen. Niin mä muistan, sua seurattiin oikeasti paljon, sua pysäytettiin tosi usein ja niin kuin se oli ihan selkeä, että joku tutkinta on käynnissä. Miltä se tuntui sitten, kun kuumottiko sua se, että vai tiesit sä siinä kohtaa, että ne etsii sua? Niin koska kyllähän toi on aika selkeä, jos sua koko ajan pysäytetään. Jopa mä olin silleen, että joku niin kuin outo juttu tässä on meneillään. Ja mä olin 12.
Joo, 13. totta kai näissä aina kuumottaa se, mutta sitten kun sä pyörit noissa asioissa, kyllähän se nyt sulla aina tulee, niin kuin, pitää olla vaan varovaisempi, että aina tulee jotain, se voi olla sattuma, se voi olla joku on ilmi antanut, se voi olla ihan jotain muuta. Laitettiin se auto täyteen, joku 50 000 ekstasia, jotain 10 kiloja amfitamiinia ja LSDtä, unnan muuta tällaista. Ja sitten mulla oli liettualaisia kuskia. Auto laitettiin täyteen, auto lähti, mä olin laittanut GPS siihen autoon. Eli siis sä olit sopinut, että se menee Hollannista Ruotsin ja sitä kautta Suomeen? Joo. Sieltä Tanskan ja Ruotsin kautta? Joo, alun perin oli. Okei, mä ajattelin, että sä olit sopinut, että se menee Puolan kautta näin ja sieltä niinku Virosta. Ei, okei, no niin, joo. Ja sitten kun yöllä niin kauan, kun mä olin hereillä, ja mulla oli yleensä tapana, mä menin ulkomaille, Euroopan ulkopuolelle. Eli silloin kun tuli sä olit tekemässä tätä kuljetusta tai tulossa joku lasti, niin sä menit Euroopan ulkopuolelle odottamaan. Että saapuu, tavarat aina saapuu. Sen takia, että koska jos sä oot Euroopan sisällä, niin sut voidaan ottaa kiinni. Mutta jos sä oot Euroopan ulkopuolella, niin sitten se on todella paljon vaikeampaa Euroopassa olevalle poliisille tuoda takaisin, eikö niin? Joo, ja saada sut kiinni. Okei, no niin. Mutta siinä iltana mä en ollut vielä lähtenyt, joo. Kun se auto lähti. Mä ajattelin, että kun se saapuu Suomeen, ennen kuin se menee Suomen sisälle, mä lähden. Sä lähdet, niin. Joo, että matkalla mä ajattelin, että kaikki on kunnossa, ei ole mitään ongelmaa. No ainoa ongelma tuli siinä, että oikeasti Europolhan seurasi koko sen matkan sitä autoa. Joo, se seurasi, mutta ei ollut meillä ei ollut. Se ei ollut tietoa tästä, joo. Saksan poliisi, Belgian poliisi, Suomen poliisi, Ruotsin poliisi, Tanskan poliisi, kaikki nämä maat, Hollannin poliisi, kaikki kansainvälisesti oli seuraamassa. Aina jälkikäteen, kun saatiin tietää. Eli lähti Hollanti kun saapui Saksa tai Belgia poliisi otti vastaan sen seuranta. Sitten kun se saapui Saksa se otti seuraamaan. Se on ihan hemo iso poliisioperaatio. Joo, se oli erittäin iso poliisioperaatio, mutta nämä me saatiin tietää jälkikäteen. Auto, kun se oli matkalla Tanskaan, mä näin GPS, kaikki on kunnossa. Sitten mä menin nukkumaan. Sitten mä aamulla herään. Auto jossain Puolan tullilla. Se idiootti kuski, kääntynyt takaisin ja mennyt johonkin Saksaan ja Saksasta niinku Puolaan. Se on yrittänyt niinku varastaa sen auton. Se on yrittänyt varastaa sitä autoa. Ja lastin itselleen. Joo. Ne liettualaiset. Ne järjestäjät. Joo. Ne tiesi, että mä oon hereillä ja katon. Ne antoi sen auton vaan menemään. Aivan. Ja sitten kun ne tajus, että se meni oikeaan suuntaan. Sitten kun mä nukahin sen, mä nukuin, oli tosi myöhään, en tiedä 2-3 yöllä. Sitten se auto on kääntynyt, mä tein sinne yksi virhe. Ja se kostautui tosi pahaksi. Tiedätkö mikä se oli? No. Mä olin ostanut kuskille uuden puhelimen, uuden liittymän. Ja mun piti ottaa sen alkuperäisen, sen oman älypuhelimen pois siltä. Ja mun piti laittaa kaikki estot sille, että mitään muuta, että se ei tiennyt. Se ei osannut. Eli sille ei olisi ollut mitään yhteys, että se ei olisi voinut olla yhteyttä. Se olisi ollut ainoastaan minä. Mä tein sen virheen, tuli niin kiireisesti, se lähti, mä unuhin se asian. Niin sillä oli oma puhelin mukana. Ja kun sillä oli oma puhelin mukana, se puhui koko aika ja näitä muita porukan kanssa, että mitä ne oli suunnitellut. Siis mä olin ottanut huomioon, mutta mä tein sitä vähän niin kuin... mä ymmärrän. Se on niin kuin sun yksi elämän isoin virhe, mitä se on yksi. Ja jälkikäteen totta kai tämäkin tuli ilmi ainakin Armanin mysteerisessä. Suomihan oli ilmoittanut Puolaa. Tähän auto ette koske. Varmaan poliisikin on miettinyt, mitä täällä tapahtuu. Auto pitäisi tulla Suomeen ja auto kääntyy yhtäkkiä ja lähtee. KRP oli ilmoittanut, nähän saatiin tietää kaikki jälkikäteen. Joo, totta kai. KRP oli ilmoittanut, että Puolan tulli, älkää missään tapauksessa pysäyttäkö. Suomi oli luullut, se auto, mitä se henkilö yritti varastaa, ne liettualaiset yritti varastaa. Suomi oli luullut, että mä lähetinkin sen auton kuitenkin loppupelissä Viron kautta Suomeen. Okay? Se oli vaan niin kuin ne ajatteli, että sä yritit hämää sillä Tanskalla niitä. No joo, ne ajattelivat sillä tavalla. Ja sitten Suomi oli yhtäkkiä, että joo, mehän tiedetään, missä se on, ei ole mitään ongelmaa. Me ilmoitetaan Puolan poliisille, että älkää pysäyttäkö tämä auto, antakaa mennä. Joo. Koska ne ei ollut sovinut alun perin niin, Puolan koska ne kanssa. halusivat, että se lasti tulee ja ne saa sen ottaa kiinni ja se on selkeä homma, vai? Vaan ne oli kaikkien maiden kanssa oli sopinut, ei pysäytetä. Seuranta oli päällä, niin, mutta ne ei tiennyt, että se menee Puolaan. Ne ei ollut sopinut Puolaan. Siltä reitiltä, mikä oli alun perin suunniteltu, ne oli sopinut kaikkea ja ne tiesi, että sä oot viemässä sieltä. Kyllä. Ja mun mielestä tässä kohtaa, eikö sulla ollut, sun puhelin oli mikitetty? Ne kuunteli sun puhelin. Ja sen takia ne tiesi kaiken. Ei,
vaan se ilmiantaja oli antanut niin hyvät vinkit, niin hyvät tiedot. Sitten ne rupesi niinku seuraamaan, sitten kun tämä auto tuli Suomesta, mä en tiedä, oliko nekin laittanut GPS sinne. Aivan. No niin, se on molemmat joku teistä on seurannut poliisia sinä sitä autoa ja ollut hämillä, että mitä helvettiä tämä menee Puolaan. Okei, no ne meni Puolaan ja Suomen poliisi oli pyytänyt, että älkää ottako kiinni sitä. Arvoa, mitä Puolan tulli oli sanonut Suomelle. No. Haistakaa vittu. Ihan tällä tavalla. Ne pysäytti auton, ne tarkisti sen, ne kiinnosti enemmän. Ne halusi varmaan itselle, tiedätkö mitalin, totta että kai. Ne on saanut Nehän kiinni. tekikin sen. Niin. Ne pysäytti sen. Sitten kun mä seuraavan päivänä herään, ja mä katselen, että mikä helvetti tää on. Miksi tää auto on niinku Puolan tullissa? Sitten soitin Ranskaa. Mulla on siellä marokkolaisia, algerialaisia. Mä soitin niille ja mä sanoin, että mä tarvitsen teitä, että nopeasti pitäisi tuoda Belgiaan, Brysseliin. Ne oli jossain Leonissa, aika lähellä. Ja sitten ne hyppäsi, tuliko ne junalla tai jotain, ja sitten mä kävin hakemaan, mulla oli silloin A8 Audia. Mä kävin juna-asemalta hakemaan. Sitten mä sanoin, että tässä on GPS, tässä on tää auto, nyt ajatte, tässä on raha. Nyt ajatte Puolaan ja haette. Ajatte Puolaan ja saman tien käytte tarkistamassa. Mä sanoin, että tämä on tullin sisällä. Mä sanoin, että on, mutta teidän pitää mennä katsomaan vaikka tullin sisälle, että onko se auto siellä varmasti. Sen vaikka tullin sisältä te haette sen. Niin, vai onko GPS otettu irti sieltä ja se on GPS vaan siellä, että auto ei ole siellä. Okei, joo. Niin, että mä ajattelin... Niin sä tarvit niinku selkeyttä, että mikä tilanne on. Joo, seuraavana aamulla saman tien. Mä en ole ottanut sekuntiakaan sillä tavalla, että ne on taitavia. Ne lähti saman tien. Mä annoin vielä oma auton niille. Ne lähti saman tien ja sitten ne menee tullin sisälle. Niin kuin, missä on ne varastot ja kaikki, missä on se GPS. Ne tarkistaa koko alueen. Nämä 2 jätkää. Ne oli aika rohkeita jätkiä. Mä mietin, että aika rohkeita, että menee tullin sisään etsimään. Aika rohkeita. No tullin läpihän ne menee joka tapauksessa, niin kun se menee sinne sisälle. Mutta sitten ne oli mennyt kurkkaamaan joka puolelle vähän niin kuin niitä ja näitä. Ne sanoi, että auto ei ole täällä. Mutta GPS näyttää, että se on siellä. Mä sanoin, että okei, siinä voi olla joku juju, että alun perikään ei pitänyt mennä Puolaan ja muuta. Menkää sinne ensimmäisen kylän tai kaupunki. Kiertäkää siellä. Kattokaa, että löydättekö mitään liettualainen tai löydättekö auto, jos on irrotettu GPS ja tahalle heitetty tulli. Tiedätkö, eihän se voi tapahtua. Niin, ne voi esittää, että se on, niin kuin sä ajattelit, että ne liettualaiset ehkä esittää, että se on jäänyt tulliin ja oikeasti ne olisikin jatkanut vielä matkaa. Koska mulla tuli heti epäilys, nämä liettualaiset koko järjesti mulle sen kuskin. Ne tiesi siitä GPS. Mä ajattelin, että jos ne on ollut mukana tässä juonissa, ne on irrottanut ja ne on heittänyt tulli, että kehitetään. Filmi kehitetään sulle, että sä et ota niistä, niinku, niille jää vihaa. Niinku, että se on tullissa, se on jäänyt kiinni. Että se on poliisilla, että ne ei ole vienyt sitä. Joo, okay, kun mä en uskonut vieläkään. Joo, että se olisi poliisilla. Että se olisi poliisilla. Sitten ne oli pari päivää siellä. Ne veti koko sen ensimmäisen kylän ja vielä seuraavan kylänkin ylös alas. Ne meni ihan rohkein, ihan joka hotellille kysymään ja puhumaan, että joo, täällä on latvialainen tai liettualainen kaveri on hävinnyt, että me ei löydetä ja sitä ja tätä. Ja... Se on vähän epäilyttävää, yksi marokkolainen ja algerialainen tulee kyselee hotelleissa, että tässä on kuva, että meidän kaveri on kadonnut. Joo. Mä olin niin hermona. Mä mietin, että aika isoja riskejä te olette ottanut tuossa kohtaa, mutta toisaalta on varmaan ollut pakko. Onko sulla, sitten taas sulla on varmaan ollut joku, joka painostaa? Ja no koska mä en ole yksin tässä hommassa, niin, ja tää on mun vastuulla. Ja. Mitä sitten? Mistä sait tietää, mistä auto on? Mitä tapahtui? Mistä mä sain tietää? Puolan tullit oli ruvennut leuhkimaan niillä huumeilla, ottanut videoja ja näyttänyt näitä YouTubesta. Että tuli isoslatsi, tuli auto kiinni ja tuli tää. Sä sait YouTubesta tietää jostain uutisesta. Mut siihen meni aika. 3 viikon kuukausi, ennen kuin me saatiin tietää niin kuin YouTuben kautta, että ja tietysti kaikki nämä maiden poliisitkin odotteli, mitä on niin kuin meneillään. Joo, se liettualainen, mikä jäi kiinni, se kuski, se oli poliisin haltussa. No sitten me ajateltiin, meni jonkun aikaa ja se on nyt jäänyt sinne ja kiinni tai mitä on tapahtunutkin, että hommataan niin kuin Suomen seuraava auto. Tällä kertaa. Kaikki muut se toimi, ei ollut ongelma. Niin, Suomi taas. Suomi on vaikea maa, täällä on tosi vaikea tehdä huumebisnestä. Vähän liian myöhään ehkä huomasin, mutta ei kannata missään tapauksessa. Seuraava auto piti lähettää. Nämä on, kato, kun se Hollandissa ja sitten näissä muissa maissa hinta ei ole niin kova. Täällä Suomessa on niin paljon korkeampi hinta, niin ne haluaa sen takia tuoda Suomeen. Joo, ne halusi niin Suomen markkinoin. Okay. Niin, että ne sanoi, että... Eli sä olit vähän niin kuin heidän se Suomen maajohtaja.
tällainen. No miten niin kuin ne ottaisi? Kyllähän meillä oli sielläkin hommia. Niin, ei tarpeeksi, mutta, siis mutta nämä halusi, ne oli jotenkin... niin kuin se maahantuoja niille, kenen ne luotti Suomen. Niin, että ne sanoi, että kyllä me nyt jatketaan ja muuta. Ja... No sitten hommatin seuraava auto. Auto tuli Suomeen. Siinä vaiheessa koko ajan totta kai KRP ja muut kaikki niin kuin seurasi meitä. Lähden ennen kuin auto edes lähtee liikkeelle. Niin sä menet Euroopan ulkopuolelle? Mä menen Euroopan ulkopuolelle. Mä en oota, että ne viimeisessä maassa, missä on niin kuin menossa Suomeen, että lähden. Ne lähti, ne saapui Suomeen, ne meni Tampereelle, koska Tampereen piti jäädä tämä asia. Vaan se henkilö, joka Tampereella piti olla siihen aikaan, kun auto tulee ja ottaa autoa vastaan. Se on kyllä mun aika erittäin läheinen ihminen. Se idiootti piti olla siellä, kaikki on sovittu, tietää mistä asiasta on kyse. Itse oli halukas olla Suomessa se henkilö, joka hoitaa auton 10 tuntia Tampereella. Arva se henkilö, vastasiko? Hän ei halunnut nyt vastata. Pelkoa tuli perseeseen tai jotain, en tiedä mitä kävi. Mä olin tehnyt sellaisen B-suunnitelman, niin kuin mä näissä asioissa yleensä teen. B-suunnitelma oli se, mä olin antanut näille, näyttänyt kartasta, Malmin kartanon parkkin. Jos tässä käy jotain Tampereella, ihan mitä vaan. Tai jos mä ilmoitankin, että tämä henkilölle ei anneta, koska mä sanoin, että varman päälle pitää pelata. Aina pitää olla B-suunnitelma, että menette tohon. No menikö ne sitten sieltä? Ottiko ne sen auto sitten Tampereelta? 10 tuntia. Helsinki. Tämä henkilö ei vastannut eikä reagoinut. Ne ajoi sitten Helsingin Malmin kartanon. Ilmoitin yhdelle kaverille, kuka sai tuomionkin niin kuin meidän kanssa ja muuta. Hän otti vastaan, kaikki oli kunnossa, mutta mä en vieläkään antanut tavaraa hänelle. Mä vaan annoin ne kuskit hänelle, tälle mun kaverille. Ja se auto jäi sitten sinne Malmin kartanon parkkiin ja kamat on sisällä. Joo. Ja tämä henkilö, joka otti näitä kuskia vastaan, hän otti avainta vastaan, mutta hän ei tiennyt, missä auto on. Mä en kertonut. Okei. Ymmärsitkö? Joo, ymmärrän. Joo. Koska mä vieläkin olin siinä toivossa, että onko tälle kaverille kaikki kunnossa Tampereella, onkohan se jäänyt kiinni, vai onko jotain tapahtunut. Joo. Vai mä sanoin, että ei se ole mahdollista, että niin se tietää niin isosta asioista kyse, että se ei vaan vasta puhelimeen tai jotain. Että jos vaikka jotain on käynyt. Mutta jälkikäteen, kun mä sain tietää, eli poliisit, KRP, oli laivalla vastassa sitä autoa. Mutta sä et mennyt laivaan. Kun me ei menty laivaan, kun mä olin sanonut vaihtanut suunnitelman. Aivan. Eli sä olet niin kuin sanonut jollekin kaverille, että tämä on se suunnitelma, mutta sitten todellisuudessa te teittekin eri tavalla. Me tehtiin eri tavalla. Mä sanoin näille kuskille. Eli sulla oli tiedossa, että teidän ryhmässä on joku, joka puhuu? Ei, mä en tiedä, että onko. Mutta sä teit vaan varosuunnitelma. Joo, mä vaan sanoin, että me oltiin suunniteltu laiva. Sitten viime hetkessä mä sanoin näille kuskille, että ette meikää laiva, me ette näin. Okei. Sitten laivassa oli KRP vastassa. Tääkin tuli Armanin rikosmysteeristä selville. Ja auto seisoo Malmin kartanossa, täynnä tavara. Tällä kaverille on avain, kuka otti niitä kuskia vasta. Kuskit on tullut jo pois, ne on Ranskassa. Siinä vaiheessa mä olin pistänyt tämän henkilön perä, että mitä on käynyt. Et mä sanoin, että ei mulla ole mitään kiire. Ja missä mä olin? Mä olin itse ulkomailla. Tää löytyi tää kaveri. Joo, että jotain, no mä epäilin sitä ja tätä ja muuta. Ja mä sanoin, että nyt asia on niin, tää tulee maksaa paljon sulle. Että sun piti hoitaa nämä asiat, hoida loppu. Arvoa, mitä se tekee. No. Se käy hakea mun tältä kaverilta avaimen. Se, kenelle sanoit sen avaimen. Joo, sitten tää läheinen ihminen, kelle mä olin kertonut, avain on tuolla, osoite on tuolla, me etit ton henkilön. Sitten kun löydetään, jos kaikki on kunnossa, otat avaimen ja osoite ja annat tälle, tää hoitaa loput. No näin se tapahtuikin. Yli viikon meni. No kuitenkin, mutkan kautta. Mutkan kautta. Tämä kaveri tekee seuraavan ratkaisun. Se luottaa 2 sompun somalilaisen. Se menee sopimaan yhden somalilaisen kanssa ja sillä somalilla joku toinen kaveri on niinku mukana. Sä et tuntenut näitä, ketä nämä kaverit on, ja ne on niinku uusia En tunne. Tämä ei lähde vieläkään itse hoitamasta asiaa. Se antaa avaimen jollakin somalille ja luvailee jotain rahaa, että käy hakemassa Tampereelle tämä auto. Ja auto oli Tampereelle ottanut vasta. Ja somalit oli vuokrannut jonkun varaston, vienyt tämä auton johonkin varaston, en tiedä, varastamaan. Helsingissä. Tyhjentämään, vai oliko ne sopinut tämän henkilön kanssa, että ensin tyhjennetään, tuodaan sitten tavara jollain toisella autolla. En tiedä yhtä kokonaan. Ja totta kai poliisi oli Malmin kartanossa oottamassa näitä. No nehän seurasi sitten. Joo, koska sen jälkeen, kun ne poliisit taas sai tietää, missä se auto on. Yhdessä vaiheessa oli hukassa se auto. Sitten poliisi otti näitä kiinni, otti auton kiinni. Auto hukassa, somalit hukassa. Ja minä olin ulkomailla. Mä olin ihan räjähtänyt. Sitten ne otti yhden somalin kiinni jossain porukalla, jossain bensa-asemalta tai jossain.
Sitten ne vie ja sitten niillä oli aseet mukana unnan muut, ne olisi ampunut sen. Mä sanoin puhelimessa ihan sama, mitä teette, tehkää, mitä teette, mutta mä haluan ne tavarat takaisin. Mutta siinäkin vaiheessa me ei tiedetty, että poliisit on ottanut autoa kiinni. Ja ne somalit on niinku putkassa. Ja sitten siinä vaiheessa, kun nämä oli viemässä metsään. Uhkailemassa sitä. Sitä ainakin yhtä somalia jo. Ei niitä kussia, koska ne kuskit Joo, ne kuskit on kiinni, mutta tämä oli se veli tai joku niistä. Okay. Poliisi vaikka ei halunnut vielä keskeyttää sen. Sekin tuosta Arman mysteeristä tuli selville. Ei halunnut keskeyttää sitä asiaa, mutta ne joutui keskeyttämään nämä autot. Ne tiesi, että nyt tapahtui jotain ammumista, joku voi kuolla, joku voi niin haavoittua pahasti. Ne keskeytti sen. Ja ne poliisit, mitä mä oon nähnyt, ne poliisit oli puskassa siellä metsässä. Niillä oli ne puskavaatteet. Tiedätkö, ne oli niinku sellaista armeijan, sellaista, että ne on niinku piilossa, että niitä ei nähdä siellä puskassa. Eikö se ole? Joo, siinä vissiin, jäikö se mun pikkuveli siinä vaiheessa kiinni vai karkasko? Jäi. Mun mielestä ne lähti karkuun. Mutta se mun serkku oli siinä. Ja mun serkulla oli ase ja se karkas. Se ei jäänyt kiinni. KRP päästi niitä kaikki vapaaksi unnan muuten ja sitten me ajateltiin, että se on hyvä asia, että se ei ole ainakaan poliisille se auto. Ne osas teitäkin vetää nenästä. Joo. Meni jonkun aikaa. Mä olin ulkomailla. Mulla tuli viesti. Tää porukka jäi kiinni. Suomi jäi kiinni. Hollanti jäi kiinni. Samana minuutina. Monen maan poliisi. Iso operaatio. Iso operaatio, joo. Hollannin poliisi, Ranskan poliisi, Suomen poliisi. Ne halusi, että sulle ei ole aikaa reagoida. Belgian poliisi. Ne etsi totta kai minua tietyissä paikoissa, mutta eihän ne voinut löytää minua, koska sä olit lentänyt Euroopan ulkopuolelle. Mä menin Düsseldorfiin ja Düsseldorfissa lensin. Silloin kun mä menin Düsseldorfiin, ennen kuin se auto lähti liikkeelle, mua pysäytti tulli. Ja tulli sanoi, että paljon rahaa sä oot viemässä niin kuin pois Saksasta. Mä sanoin, että mä en ole Saksasta. Tulin Belgiasta. Se sanoi, että paljon sulla on rahaa taskussa. Mä sanoin, että ei mulla ole rahaa taskussa. Mulla on $50 vaan. 50 Oliko sulla oikeasti vaan 50 €? Joo, 50 €. Se sanoi, eli sun pakomatka alkoi 50, sulla oli 50 € mukana. Kun mä en ollut menossa pakkoon. Niin sä olit menossa vaan käymään. Mä aina menin ulos, kun ulkomaille lähetin tavara. Mutta sitten kun viimeisen kerran jäi kiinni, mä en tullut takaisin. Mutta täältä väitetään, että joo, se on pakoilu, se on itse karannut tälle. Mutta en mä ole niin karannut. No, mutta oot periaatteessa mennyt piiloon, varmistanut, että tavarat saapuu ja sä et jää kiinni. Mutta todellisuudessa se pako siis alkoi siitä, että sä menit Hollannista Düsseldorfiin ja Düsseldorfista lensit Istanbuliin. Menin ulkomaille. Turkkiin. Ulkomaille. Mihin maahan? Johonkin sinne päin. No, mä en halua nyt kertoa. Mulla oli 50 € ja poliisi sanoi, että miten se mulla voi olla 50 €. Mä en tarvi ulkomaille rahaa. Mulla on rahaa siellä jo valmiina. Ja mulla oli siellä vähän rahaa. Puoli tuntia ne pidetteli mua ja sitten loppupelissä ne sanoi, okei, mene vaan. Eli sä oot ollut näin lähellä. Näin lähellä, että sä joudut. Ja sitten kun mä lähdin, kun nämä kaikki tapahtui, mä en tullut takaisin. No, sitten tästä alkaa sun 7 vuoden pakomatka. 7 vuoden. Missä kohtaa se niinku todellisuus hittasi sulle, että tää on mun uusi elämä? Siinä kohtaa, kun 27.4. tuli tieto, että kaikki jäi kiinni. Siinä vaiheessa mä tiesin jo, että tulee pitkä tuomio. Että kukaan ei pääse pois. Siinä vaiheessa mä tiesin, että niinku on kaikki, mitä on rakentanut, jäänyt kiinni. Tiedätkö mikä on hauskin juttu? Tai niinku, mikä on niinku sellaisen... Hauskin juttu. Niin se on niinku... Sellainen, mikä on niinku sulle... Pieni asia. Tapahtui iso asia. Mikä? Hollannissa, silloin kun mun kumppanit jää kiinni, kenen kanssa meillä oli ne varastot ja muut. Hänen kotia tehdään kotietsintä. Oliko se jopa poliisin Suomen KRP? Niin, tämän jälkeen kun ne autot oli otettu kiinni Suomessa, sitten tänne Hollantiin järjestettiin kotietsintä. Joo, kotietsintä silloin kun sama aika ne jää kiinni. Okay. Heti kun ovesta menet, se on sellainen rivitalo-mallinen Volendamissa. Heti kun ovesta menet sisälle on peilikaappi, sellainen peili ja sitten vetolaatikko. Sitten kun ne tarkistaa koko talon, ei ole mitään, puhdas vetolaatikossa, peilivetolaatikossa, ne katsoo, että mikä tämä sähkölasku on. Siinä on sähkölasku ja se on eri osoite. KRP ei ole minkäännäköistä tietoa varastosta, muista huumeista, ei mitään. Niin ajattelin vaan, että tämä on vain salakuljetusta, että teillä on vaan tämä pieni määrä. Niin. Tai vaikka ne tiesikin, ne ei tiennyt, missä ne tavarat on. Niin. Ne ei löytänyt sitä. Sitten ne katsoo, että me mennään katsoa, että mikä paikka tämä osoite on, missä on sähkölasku. Sitten ne menee katsoa. Sieltä se löytyi 1450 kilo hashista V-varastoa ja sitten 336 kilo amfitamiinia, ekstasikone ja vaikka mitäkin.
Tämä pieni sähkölasku, 36 miljoonaa euroa tuli maksaa Suomen katuhintana huumeista. Eli ne sen yhden sähkölaskun avulla, minkä ne löysi tämän varaston, missä oli 36 miljoonan euron edestä kamaa. Kyllä. Ja ne takavarikoi kaiken. Kyllä. Ja sä sait tietää, että millä tavalla? Sain myöhemmin tietää, totta kai silloin kun vaan tuli Suomeen ja muuten syytettiin. Ja... Mä olin Salen kassalla töissä. Mä oon kesätöissä. Miettikää, mä oon 15-vuotias. Mä oon kesätöissä kassalla. Ne laittaa Iltalehden sen, tiedättekö sen lööppi etusivun tai sen etusivu tulee näin. Ne laittaa aina kaupassa seinälle. Mä katoin näin, kun mä oon kassalla. Oletko nähnyt heitä? Suomen 10 etsityintä rikollista. Ja sun kuva on siinä. Mun oli pakko, mä sanoin, että mun on pakko mennä tauolle. Mä otin sen lehden, mä menin lukemaan, mitä sä oot tehnyt, törkeä huumausainerikos. Sitten mä aloin selvittää, mä laitoin kaikille viestiä, että mitä ihmettä. Että on pakko olla iso juttu, koska sä oot Suomen 10 etsityintä rikollista. Ja sitten mä aloin saamaan selville, mulle alettiin kertoa, no sukulaiset alkoi antaa mulle vastauksia, niin kuin, että ehkä nyt on aika, että sullekin kerrotaan, mikä oikeasti on tilanne. Ja että sun isä on pakomatkalla. Ja että voi olla, että säkin mun mielestä laitoit. Eikö asiakkaat sanonut mitään siinä niinku? No mä oon just tulos siihen. Sä tiedätkin tämän tarinan. Niin, no sit siinä tuli, mä menin kassalle takaisin, mä keräsin itse, niin mä olin vaan, että okei, ihan sama. Mä menen kotiin, mä mietin tätä myöhemmin, ihan vitun se ja sama. Mä menen kassalle töihin ja siinä kassalle tulee sellainen vanhempi herrasmies. Näin on herrasmies, mutta kuitenkin vanhempi mies tuli kassalle ja se sanoi mulle, että kato, Suomen etsityimmät rikolliset, näytti sitä uutista siellä. Ja sit mä olin vaan, että no niinpä näkyykin, että niin on. Kaikki maahanmuuttajia. Ei ole yhtäkään suomalaista. Kaikki vaan maahanmuuttajia. Kato nyt, on se kumma juttu. Ja sitten mä vaan yritin pitää vaan, tiedätkö, itteni pokkaa. Yritin pitää itteni kasassa. Oli vaan, niinpä näkyykin, että on kyllä huono juttu. Että ei ole kiva. No, ei mitään. Mä menin kotiin, selvitin asioita. Ja loppujen lopuksi sitten mun mielestä säkin ilmoitit. Ennen kuin sä olit jo lähtenyt pakoon, niin sähän sanoit mulle, että mulla on sellainen tilanne, että voi olla, että mä joudun jossain vaiheessa lähteä pois ja me ei ehkä nähdä hetkeä. Että jos tälle ei tapahtuu, niin se ei liity sit millään tavalla suhun, että mä rakastan sua. Mä muistan, sä oot sanonut mulle näin. Kyllä. Mutta sitten kun mä aloin saamaan selville, että kuinka iso se juttu oli, niin kyllä munkin oli vaikea uskoa. Mä oikeasti mietin, että siis mihin sä oot sekaan. Niin kuin tiedätkö, mun alkoi ajatukset laukkaa. Pitääkö mun olla huolissa? Onko jotain tapahtunut? Pitäisikö mun pelätä, että voi jotain niin kuin, perheelle tapahtua? Tai jotain. Kyllä se ajatusprosessi on ihan hirveä käydä tollaisia läpi, nähdä omasta isästä, koska mulle sä oot isä. Tiedätkö, mulle sä et ole rikollinen. Kyllä. Tai mulle sä et ole mikään huumeliiga johtajatyyppi tai mikä tällainen ikinä ollut. Tiedätkö, mä näen sut isänä, mä niin kuin rakastan sua ja se on niin eri. Mä en osaa selittää, että te ette ehkä kykene välttämättä se kameran takana ymmärtää tai ruudun takana ymmärtää sitä, mutta mulle sä et ole rikollinen. Mä en ikinä nähnyt sitä silleen, koska se on vaikea ymmärtää. Siinä kohtaa se ehkä vähän iski näin niin kuin naamaa. Niin kyllähän sä sitten aloit jossain vaiheessa aina niin kuin kerran kuussa soittamaan tyyliin mulle. Mutta se tuli aina eri numerosta ja sä olit aina eri maan koodilla tuli se puhelu ja se oli aika niinku sellaista, tiedätkö? Ja välillä meni vaikka 6 kuukautta, että mä en kuullut susta mitään. Sitten mä mietin, että tiedätkö, että oot sä kunnossa tai että mitä on tapahtunut ja sitten mä yritin kysellä sukulaisilta ja nekään ei ollut välttämättä aina kuullut susta. Muistat varmaan, sulla oli sellainen. Siirrytäänkö seuraavaan jakson pariin? Siirrytään. Siirrytään seuraavaan jakson pariin, nähdään siellä.